Tervehdys. Nyt aurinkoinen syksypäivä ja lämpöä parikymmentä astetta. Niin otin tämmöisen makutestiin tän Coca-Cola Tölkin. Eli tää olisi kyllä kylmä saanut olla, mutta nyt menee lämpimänä, kun ei ollut vaihtoehto. Tää on kyllä hyvä. Tässä maistuu niin Coca-Cola entisaikana. Niin kuin tämä metallinen tekee sen hyvän säväyksen siihen. Tää on oikein... oikein maukasta. Ei toisin sanoa, että se on tässä metallitölkissä, niin se antaa sen paremmin sen maun ulos kuin noin muovikipot. Että tää on oikein. Että nyt mun täytyy antaa tälle 5/5, eli täydet pisteet. Ei tämän parempaa limpsaa ole olemassakaan.